Oi, oi, oi. No niin, terve terve. Nyt ollaan taas tässä ihanassa Etelä-Eestissä. Ja tässä videossa mä näytän, miten punotan tommonen ihana heinäattu. Joo, tervetuloa katsomaan. Muotosta heinistä tasapaksu makkara. Punon ulomman kierroksen pohjaympyrän päälle. Lomilankat ja keepiä kehalle tasavälein. Puno hattun sivuosa pääympärysmittan mukaan. Puno hattun reuna 90 asteen kulmassa.